Korpi Forest, moi. Joo. Me ollaan metsikössä Turussa puunrangan päällä. Hyvin tutussa ja turvallisessa ympäristössä. Ja se mikä on yleensä ollut tapana, ei aina, mutta yleensä, niin me ollaan kerrottu missä me ollaan. Hmm. Niin haluatko lataa? Me ollaan niinku Turku ja... Me ollaan Turku, me ollaan täällä tämmöisellä ulkoilualueella, jonka lähettyvillä menee tuolla tämmöinen pururata ja tämän paikan nimi on Oriketo. Kyllä. Oriketon mikä ulkoilualue? En mä tiedä, onko tämä mitään semmoista nimeä, mutta ehkä se luki siellä kyltissä. Joo. Se miksi me ollaan tänään tässä näin on sen takia, että meillä on niinku kerran kuukaudessa me valitaan kuukauden ihminen, joka tarkoittaa jotain, kenen kanssa me ollaan tehty yhteistyötä tai jollakin tavalla niin kuin koskettaa meitä niin kuin firmana. Tällä kertaa mulla ei valitettavasti ole täällä niin kuin, plakaattia mukana, mutta ehkä tämä menee ihan hyvin tälleen näin niin kuin jutustellessa tämä asia. Ja mietittiin tuossa noin että tämän koronan keskellä tuossa muutama viikko sitten, että kuka meidän niin kuin, maaliskuun kuukauden ihminen olisi. Ja taas jälleen kerran päädyttiin useampaan kuin yhteen ihmiseen. Ja se mikä me niin kuin ajateltiin, että oli meille niin kuin nousi myös tärkeäksi, ja se lähti itse asiassa tuolta noin niin kuin, meidän toimistolta, niin kuin Sparkapilta liikenteeseen tämä ajatus. Eli me omistetaan tämä niin kuin plakaatti ja tämä meidän niin kuin kuukauden henkilöksi me niin kuin valittiin Sparkapin siivoojat. Ja Sparkapin siivoojat ja se on niin kuin, että se mikä niin kuin on jotenkin niin kuin hienoa ollut niin kuin, ja mun mielestä vähän niin kuin aliarvostettua, että en yhtään halua niin kuin poissulkea niin kuin hoitohenkilökuntaa tässä näin, että itsekin olen lähärin niin kuin pohjalta, mutta ja niitä nostetaan niin kuin hoitohenkilökuntaa paljon tässä näin niin kuin, tämän koronan aikana niin kuin esille, mikä on niin kuin ehdottomasti niin kuin tärkeä asia. Ne tekee tosi kolminkertaista niiden liksatta, vähintäänkin poikkeustilan ajaksi. Niin, anteeksi tämmöinen poliittinen kannanotto. Niin, mutta kyllä se mun mielestä niin kuin, ne tekee tosi arvokasta työtä, että niin kuin, et ei niillä ole valintaa sitä, että me ootko etänä vai etkö, ja he joutuvat niin kuin, olemaan sitten siellä niin kuin itse tuholaispesässä melkein niin kuin töissä tai siis silleen, niin kuin, mukana niin kuin kosketuksissa. Mutta meillä oli nämä siivoojat ja he tekevät vähintään yhtä arvokasta niin kuin työtä mun mielestä, että ne vastaa siitä siisteydestä ja siitä hygieniasta, mikä niin kuin, olkoon se sitten toimistotilat tai kauppa tai mikä tahansa muu, ja me herkästi niin kuin unohdetaan ne, että et se on niin semmoista niin kuin peruskauraa, että kun sä tuut jonnekin, niin homma on niin kuin, siellä on siistiä ja puhasta. Mut ja jotenkin varsinkin tämän koronan aikana, kun tämä korostuu, että tämä hygienia. Ja niin sen takia maaliskuun henkilöiksi tulevat nimenomaan Arkea-yhtiön siivoojat, jotka käyvät Sparkapilla. Mä en valitettavasti muista heidän nimiään, mutta se kyllä niin kuin viesti välittyy sitten heille, että mä oon itse asiassa ollut yhteydessä jo sinne päin. Niin. Mä sanoin, että ne lukee tuossa tekstissä. Ai tekstissä. Niin. No, mitä todennäköisemmin minä editoin näitä kerralla purkkiin juttuja, niin sinne ei tule mitään tekstejä. Ellei Mikko innostu. No, välihuomiona tätä voidaan leikata pois, niin Mikko opetteli viime viikonloppuna sen tekstin laittamisen, kuten näit siinä mun videossa. Mä en ehtinyt katsoa sitä. Joo, okei. Mut, onks mitään, mitä te haluatte, että tämä meni vähän tämmöisessä semi-monologiksi?
Mutta näin se on. Näin se on, se on ihan hyvä valinta. Joka sanoo. Joo. Vaikka et, itse sanomikin. Niin. Mut et iso kiitos siivoojat, että me voimme olla niin kuin, puhtaassa ja hygienissa niin kuin, paikassa niin kuin, töissä. Vaikka pääsääntöisesti ollaan kotona. Pääsääntöisesti etänä, mutta ne hetket kun ollaan oltu siellä. Ja niin kuin toi oli niin kuin hyvä, että he kumminkin käyvät niin, niin kuin siivoamassa siellä. Että ei sitä niin kuin unohdettu sitä asiaa. Että se homma pyörii. Siinä mielessä kiitos myös Turun teknologiakiinteistölle tai Turku Science Parkille. Kyllä, joo. Mutta tota, hei, se oli meidän kuukauden henkilö. Anteeksi, kuukauden ihminen. Onko sillä eroa? Minulle on. Ja tota, Korpiforest kiittää. Kiitos.